Sitten Sortavalaan. Venäjän Karjalan HIV-luvut ovat nousseet rajusti ja tartuntaluvut ovat moninkertaiset Suomeen verrattuna. Toimittajamme Pasi Peiponen matkusti rajan taakse selvittämään seksiturismin hintaa. Terve taas Karjalan HIV. Miten menee? Yksi vastaus löytyy täältä. Ollaan Lappeenrannan Armilan terveysasemalla. Tänne avautui juuri laatuaan ensimmäinen kunnallisen terveydenhuollon tarjoama HIV-pikatestipaikka. Terveysaseman henkilökunta näyttää, kuinka vaivaton testi on. Kuinka luotettava tämä testi on? Jos altistuksesta on kulunut se 3 kuukautta, negatiivinen vastaus on silloin aivan luotettava. Jos sieltä löytyy positiivinen vastaus, niin sehän pitää aina varmentaa sitten. Ja se on laboratoriossa suoniverinäytteenä, johon voi sitten myös mennä nimettömänä. Ainakin toivotaan, että tulee testattavaksi niitä, jotka muuten ei tähän testiin haluaisi lähteä. Ja se tuntuu niin kuin vaikealta lähteä nimellä taikka sitten odottaa sitä vastausta. Niin nämä henkilöt toivotaan, että tulisi tähän nimettömään pikatestiin. Pikatesti on nimensä mukainen. Tuloksen saa 20 minuutissa. Ja yksi alueen riskiryhmä on testiin erityisen tervetullut. Miespuoliset seksituristit. Samalla on mahdollisuus heidän valistamiseen HIV:n tarttumisesta. Tarvetta kun edelleen on. No se on tietysti aika vaihtelevaa, mutta kyllä tällä alueella on miehiä ja varmasti naisiakin, joiden tietoumus HIV-infektiosta ja sen tarttumismekanismista on varsin vaatimaton. Luullaan, että HIV ei oikeastaan tartu niin kuin heteroseksuaalisessa seksissä. Ja sitten toinen yleisin on varmasti se, että HIV-potilaan tunnistaa ulkonäön perusteella. Eli he olisivat kovin huonon näköisiä, sairaanoloisia. Nämä on ehkä ne kaksi yleisintä harhaluuloa. Jätämme toistaiseksi Lappeenrannan ja matkaamme naapuriin. Onko itärajan seksiturismi rauhoittunut HIV:n varjossa, kuten täällä rajan pinnassa Sortavalassa? Kaupunki oli hurjassa maineessa suomalaisten seksituristien kohteena Neuvostoliiton romahduksen jälkeen. Tapaamamme henkilöt kertovat silti saman. Meno on entisellään, seksiä on kaupan. Ostajia riittää HIV:stä huolimatta. Näin myös tämä tapaamamme 42-vuotias suomalaismies. Kuinka monta kertaa käyt kuukaudessa? No se on kyllä 10 kertaa ainakin tulla käyty. Kuukaudessa? Mikä sinua tuonne vie? No, viepä näin naiset sinne pääasiassa tällä hetkellä. Kuinka monta vuotta olet reissannut? 11 vuotta. No sinulla on perspektiiviä jo sanoa, että mikä on muuttunut? No narkomaanit on lisääntynyt ihan selvästi. Niitä on ollut koko ajan ja ne on lisääntynyt paljon. No uskallatko itse ostaa narkomaanilta seksiä? Uskalla. Muistaa käyttää sitä ehkäisyn välinettä. Oletko itse käynyt testauttamassa itse? No olen. Kuinka monta kertaa? Kyllä se on melkein joka vuosi tullut käyttöön. Eikä ole vielä todettu ainakaan. Mutta ilman kondomia et ilmeisesti lähtisi? En missään nimessä. Kuinka monelta naiselta arvioit, että olet ostanut seksiä? No 50 ainakin eri. Niin kuin. Mikä tällä hetkellä on ostetun seksin keskimääräinen hinta? No 70-100 sen pyytää. No, oletko katsonut lompakon sisään, paljonko tämä on maksanut? En ole laskenut, mutta on se maksanut useita 10 000. Sen voi sanoa suoraan. Hyppäämme Pekan kyytiin. Hän on asunut Sortavalan lähellä 90-luvulta lähtien. Ja nähnyt monet vaiheet tässä entisessä suomalaisessa kaupungissa. Yksi on silti pysynyt. Seksin myynti. Kuinka monta seksin tarjoajaa keskimäärin? Hyvää iltakuhoa, niin tässä hotellissa on. No varmaan, kyllä tässä näyttäisi olevan aina aika iso
Eikö tuossa, eiköhän tuossa liene kymmeniä. Kymmeniä? Niin. Se on, joku tarvii satunnaisesti lainaa, sähkölaskua. Ja se, on, se just se satunnaisuus ei ole semmoista kuin suomalaisilla, että sitä voisi jostain muualta siirtää sitä rahaa, vaan kun se tullaan tielle, niin se perkele menee suoraan tuonne ulosottoon ja siinä olet kertaheitolla kusessa. Eli se on pakko ehtiä. Siinä ei ole paljon vaihtoehtoja. Yksi kohtalo tämän takaa. Nadia on 22-vuotias yksinhuoltaja. Myynyt seksiä suomalaisille miehille jo muutaman vuoden ajan. Если грубо говоря, каждая третья, четвертая девушка, она живет чисто на этом. Потому что работы здесь совершенно никакой нет. Здесь ни учёба, ни работы не имеется. Здесь максимум, да, девушка может устроиться, конечно, там какой-нибудь уборщицей или официанткой, но она будет получать 8 тысяч. Даже, грубо говоря, пускай это прожиточный, как нам спасали, прожиточный минимум 7 тысяч, просто на них ни квартиру ни, просто не заплатить, не одеться. А девушки, которые живут добавок с детьми, это вообще просто ни на что. И по-другому, просто нет другого выбора, сортовала буквально этого нету. Другого выбора, просто идти и заниматься именно этим. Mikä on ollut maksullisen seksin hinta? A-Studio sai Petroskoen AIDS-tukikeskukselta tuoreita tilastoja tältä vuodelta. Heinäkuun loppuun mennessä todettuja tapauksia on jo 97 Venäjän Karjalan tasavallassa. Viime vuodesta alkanut selkeä nousu näyttänee nyt pysyvältä. Näin saaduista tilastoista suomalainen Venäjän HIV-asiantuntija. Karjalan HIV-tilanne on huolestuttava. Nämä uudet tartunnat lisääntyi jo viime vuonna ja tänä vuonna selvästikin on edelleenkin korkeita lukuja. Tässä on suurin osa tartunnoista on saatu seksiteitse, mutta myös huumeiden kautta saadulla tartunnolla on merkittävä osuus. Jos ajatellaan Karjalaa, niin siellä on 7-kertainen määrä tartuntoja Suomeen verrattuna ja Pietarissa taas 30-kertainen määrä. Kuinka paljon näiden lukujen varjossa on piilokantajia? Se on sellainen tilanne, että Venäjällä on vähennetty testausta ja erityisesti riskiryhmien parissa testausta on vähennetty huumeiden käyttäjiä ja seksityöntekijöitä. Joten todennäköistä on, että siellä on paljon toteamattomia tartuntoja. Мои постоянные клиенты, как бы мы с ними можем и так, потому что как бы мы знаем, что он чисто только со мной, проверка идет. Я чисто сама для себя, во-первых, проверяюсь каждый месяц. Чтобы еще что. А так, да, я говорю сразу, чтобы были презервативы, все это было имелось. Скажем, я каждый месяц хожу на проверки, потому что у меня есть еще отдельная работа помимо этого, у меня есть постоянная работа официальная. И я работник, иду с продуктами и с людьми. Поэтому я каждый месяц прохожу комиссию всегда. Для себя самой и вообще для работы, что я всегда чисто должна быть. Потому что нас сортовала, если узнать, узнается то, что ты, вот, например, спишь с финским мужчином, значит, ты не можешь иметь нормальную работу. Значит, ты уже не человек считаешься. Sortavala on lisäksi HIV-tapausten selvää kärkipäätä. Yhteensä 157 elossa olevaa HIV-positiivista tällä hetkellä. Todettuja tapauksia on suhteessa asukaslukuun huomattavasti enemmän kuin esimerkiksi Karjalan pääkaupungissa Petroskoissa. Значит, это, конечно, беспокойство везде, мне кажется, в каждом городе должна об этом беспокоиться. Но в тех, с которыми я встречаюсь уже на протяжении 3 лет, я в них уверена, то, что я знаю, что они чисты, я сама проверяюсь. А те, кто не знаком, во-первых, я сначала проверяюсь тому человеку, к которому я иду. По нему должно быть, как бы я вижу, то, что чист он или какой он. Palataan takaisin Lappeenrantaan. HIV-testi on valmis. Jos prostituoitu Sortavalassa uskoi, että ihmisen ulkonäöstä voi tietää HIV-tartunnan, tämä testi tietää totuuden. Ei ole HIV-tartunta. Suomessa arvioidaan olevan 700 alle 1000 piilokantajaa. Etelä-Karjalassa oli viime vuonna vain 4 todettua HIV-tapausta. Mutta kuinka paljon on piilossa? Se on hyvä kysymys ja tietysti niin kuin voi olla tyytyväinen, että niitä tartuntoja
ei ole meidän tietoon tullut ainakaan niin paljon kuin aikanaan pelättiin. Mutta varmasti niitä on kuitenkin edelleen piilossa ja se on ehkä yksi syy siihen, että yrittäisimme saada näitä nimettömällä pikatestillä näitä ihmisiä testiin. Ratkaisevia asioita on valistustyö ja ylipäätänsä siihen, että pääsee helposti HIV-testiin.